Mulla on tässä nyt Meriteijon yksi tämmöinen ammattilainen, joka on tuolla paikkipuolella kesäisin, mutta nyt sä teet, mikä sun nimi oikaa? Jani Salminen. Jani Salminen, niin. Yes. Niin sä teet nyt tämmöistä temppusukseen. Mikä sen, tämä on temppusuksen nimi on joku, kun sillä on tämmöinen erikoinen systeemi. Niin, nämä on niinku twinit, eli twin tipsukset. Twin tips, niin, eli molemmilla puolilla on tommoset niinku käyrät, kyllä. Että sillä pääsee vähän joka suuntaan, takaperin myöskin. Joo, kyllä, kansankielellä temppusuksi. Niin tässä on temppusuksi, tosiaan, kyllä. Tosiaan, niin tämä on semmoinen villitys, mikä nyt erityisesti nuorilla itselläkin lähtenyt teini-ikäisestä. Lasketaan parkkiin paljon tämmöisiä suksilla yleensä ja niitä on myös olemassa semmoisia vähän... Niin, eli tuommoisia reilejä ja kaikkia, siis semmoisia tankoja, hyppy... Joo, kyllä. Oletko sä niissä taitava? No, suht taitava. Ehkä on vähän taidot ruosteessa tässä. Okei, okay. Just joo, kyllä, kyllä. Ja sit sulla on tässä tämmöinen mallinen, tai tämmöinen mikä... Tässä on sapluuna. Sapluuna, jolla sä sitten teet siihen nuo uudet reijät. Ja täällä on vanhat paikattu. Täällä on jo asiakas toivoa, että sitä siirretään vähän eteenpäin. Niin tässä on nyt tehty sit sillä tavalla, että vanhat siteet oli täällä vähän takana, joo, näin, joo. Ja ne on nyt otettu irti ja ne on paikattu tuosta nätisti ja nyt on 5 senttiä otettu eteenpäin. Ja... Mitä toi aine on, mitä sä oot sinne laittanut? Se on ihan tuommoista jotakin muovimassa, mikä isketään sinne. Ja... Ahaa, okei. Okay. Onko se jotain kaksi komponentti vai ihan vaan muovia? En osaa sanoa sen tarkemmin, mikä meininki siinä kyllä, on. Kyllä, kyllä. Mutta siitä tulee ihan niinku uusi sitten tietyllä tavalla. Se tulee tasaiseksi tuohon noin ja sehän mahtuu taas uuteen paikkaan side päälle. Ja nyt on porattu jo tuohon toiseen sukseen, on porattu reijät oikealle paikalle tämän sapluunan kanssa. Ja nyt katsotaan tähän toiseen sukseen. Ja tämä on oikein simppeli, että tässä mononkoon mukaan laitetaan tämä keskikohta. Nämäkö on ne, mihin side tulee sitten kiinni lopulta, niin tämä tulee kiinni noihin reikiin. Kyllä, voidaan laittaa tonne. Esimerkiksi tuohon. Joo, tuohon. Ja siihen tuohon tulee se varsinainen näin. Side. Joo. Just kyllä. Joo. Tuleeko tähän enempää kuin tämä näin, vai onko tämä niin kuin näin? Eikö siihen tule niitä härveleitä päälle sitten lisää? Joo, mä voin tuosta näyttää. Niin, että minkälainen tulee. Se on se kokonaisuus. Siellä, joo, sitä mä ajattelin, että ei se nyt ihan noin saa kenkään no, kiinni. Ei vielä siihen. Ei, joo. Että sitten okay. On tietysti, takaosaan tulee tänne, joo. Eteen tulee vaan tämä osa. Ja sitten taakse tulee sitten tietty sitten tämä. Tommonen. Tämä liukuu tänne paikalleen. Aha, ja okay. Siihen tulee sitten vielä jarrukin. Jarrut sitten, joo, kyllä. Siinä se olisi se kokonaisuus, ei kyllä. Se monimutkikampi ole. Joo, hieno juttu. Kiitos sulle että sä kerkesit tässä vähän sen kertoa tällaiselle ummikolle, että mitä kummaa tässä niin. Tapahtuu. Niin oikein hyvä. Mukava. Palataan näihin asioihin. Kiitoksia sulle ja moi. Kiitos.